Moikka, mä olen Liisa. Mä oon psykologi ja psykoterapeutti ja mä tulen joka perjantai tälle kanavalle puhumaan jostain, mikä liittyy uupumiseen, uupumuksesta toipumiseen, taikka sit siihen, kuinka rakennetaan elämää, jota ei enää uupumus ohjaa, vaan joka on jotain ihan muuta. Ja niin heräsin tässä päivänä muutamana siihen tosiasiaan, että siitä kun mä oon käynnistänyt uupumuksesta tasapainoon valmennuksen, on kulunut melkein 7 vuotta. Ja sitten taas on kulunut jo yli 7 vuotta, tai vähän yli 7 vuotta siitä, kun mun uupuksissa-kirja ilmestyi. Eli vuosi 2019 oli semmoinen, jolloin mä oikeasti näkyvästi aloin tehdä töitä uupumuksen parissa. Ja nyt sitten tietysti 7 vuotta on semmoinen aika klassinen aikaväli, jolloin tekee mieli miettiä, että mitä tässä nyt on tapahtunut, mitä on opittu ja mistä mä edelleen voin olla samaa mieltä itseni kanssa, mikä ehkä on mulle nyt kirkkaampaa ja selkeämpää kuin 7 vuotta sitten, ja mitä ehkä on tullut myöskin uutta omiin ajatuksiin sen jälkeen, kun mä olen startannut erityisesti tuon valmennuksen, jossa nyt tähän mennessä itse asiassa on tainnut olla noin 1500 osallistujaa. Sellainen asia, mistä mä oon ihan selkeästi yhtä mieltä itseni kanssa edelleen, on, että uupumus on kriisi. Ja kriisihän on sellainen asia, joka jakaa elämää, vähän niin kuin aikaan ennen ja aikaan jälkeen. Ja hyvin usein se myöskin jakaa kokemusta omasta itsestä aikaan ennen, aikaan jälkeen. Minä ennen tätä, minä tämän jälkeen. Ja niin sehän kertoo siitä, että tämmöisten isojen merkittävien elämänvaiheiden läpikäyminen oikeasti muuttaa meitä itseä ja muuttaa myöskin sitä, millä tavalla me katsotaan itseämme ja omaa elämää. Ja voi ajatella, että uupumuksenkin kohdalla tämä on nyt sitten sekä riski että se mahdollisuus ja jopa lahja. Uupumus on niitä kriisejä, mistä tosi monet sanoo, että ihan kauheata. Ja niin sellaisia, tällaisia, tollaisia oireita jäi ja en ole entiseni, mutta en ikinä vaihtaisi. Että mä en ikinä haluaisi mun entiseen elämään. Silloinkin, kun se elämä ei ole niin kauhean dramaattisesti ulkoapäin katsoen muuttunut, mutta silti siinä sisäisesti on tapahtunut paljon muutosta. Jos me nyt sitten mietitään, että mitä kaikkea uupumus kriisiyttää, niin loppujen lopuksi on aika vaikea löytää sellaista elämän aluetta tai puolta, johon se ei vaikuttaisi jollain lailla. Pohjimmiltaanhan uupumus syntyy silloin, kun me ollaan oltu niin pitkään tai niin toistuvasti kovassa stressissä, kovassa paineessa, että meidän keho ja meidän mieli ei enää pysty siitä palautumaan. Tai voi sanoa myöskin niin, että meidän resilienssi pettää. Ja resilienssillä taas yhden määritelmän mukaan tarkoitetaan sitä, että kuinka pitkään elimistö tai organismi tai systeemi pystyy sopeutumaan muutoksiin ja paineeseen ennen kuin se alkaa sopeutuakseen muuttua itse. Ja tässä on oikeastaan se uupumuksen sellainen ydin, joka selittää sen, että minkä takia ne vaikutukset ulottuu niin laajalle ja toisaalta, että miksi niitä on välillä niin hankala saada purettua. Ja oikeastaan tämä tarkoittaa sitä, että uuvuttuaan ihminen ei toimi kehollisesti eikä mielellisesti eikä oikeastaan millään muullakaan alueella enää ihan samoilla periaatteilla kuin aikaisemmin. Jotain on muuttunut. Ja se tarkoittaa tietysti astumista sinne kriisiin sisälle, eli astumista sellaiseen elämän tilanteeseen ja vaiheeseen, josta läpipäästäkseen tai selviytyykseen
ihminen ei ehkä enää voi palata samoja jälkiään takaisin, vaan sen täytyy keksiä ja kehittää jotain uutta, jonka varassa sitä elämää sitten jatketaan. Eli tämä on todellakin kriisien tavoin semmoinen tilanne, mistä ei pääse välttämättä takaisin, on mentävä läpi tai yli tai ihan mitä vaan, mutta eteenpäin. Ja tämä ehkä riittää pelkästään jo kertomaan sen, että minkä takia uupumus oikeasti on niin iso asia monen ihmisen elämässä, miksi siitä tulee niin käänteentekevä asia. No nyt sitten, esimerkiksi tuolla meidän uupumuksesta tasapainovalmennuksessa me ollaan oikeastaan alusta asti, meillä on ollut kyllä käytössä aika hyvät keinot sekä siihen, että millä tavalla sitä epäkeskoisesti ja ennakoimattomasti ja hankalasti ja ylimitoitetusti reagoivaa taikka reagoimatonta kehoa, niin miten sitä saadaan parempaan tasapainoon. Siihen on paljon keinoja. Monet niistä on hyvin yksinkertaisia, monet niistä on aivan arkeen istutettavia. Eli tietyssä mielessä niin tämä ei ole niin vaikea asia kuin voisi kuvitella. Että vaikka toipumisessa on tosi oleellista, että ensin löytyy sitä tasapainoa niin, että sitten sitä kautta, siis kehon tasapainoa, niin, että sitä kautta me saadaan energiaa käyttöön ja fokusta niin, että on mahdollista sitten lähteä työstämään niitä elämän kuormittavia asioita taikka sitten sitä iloisten asioiden puutetta, mikä alun perin on meidät ajanut uupumukseen. Niin nämä on semmoisia hyvin käsitettäviä asioita. Myöskin muutoksen tekemisestä ihmisten elämässä, niin kyllähän siitä tiedetään vaikka kuinka paljon. Eli me tiedetään se, että esimerkiksi kannattaa keskittyä yhteen asiaan kerrallaan ja antaa itselle aikaa etsiä tukea ja toisilta ihmisiltä ja niin edelleen. Ja mä uskon, että me ollaan aika hyvin pystytty näissä asioissa olemaan avuksi näiden vuosien aikana. Mutta sitten tässä toipumisessa ja koko tässä uupumisessa on joitakin semmoisia aspekteja, mitkä on hankalampia hahmottaa ja jotka on silti ihan todella merkityksellisiä. Nykyisestä uupumuskeskustelusta tulee hirveän helposti sellainen vaikutelma, että kun vain ne elämän olosuhteet ja erityisesti ne työn olosuhteet saadaan kuntoon, niin asian ikään kuin pitäisi korjaantua sillä. Ja totta kai se on tarpeellista, se on välttämätöntä, että sellaisia asioita, mitkä elämässä kroonisesti kuormittaa, niin saadaan aisoihin. Mutta asiassa on myöskin toinen puoli ja se on omat mielenmallit. Ja hyvin moni, ellei jopa useimmat, uupumuksesta toipuvat ihmiset tunnistaa itsessään sellaisia asioita kuin hyvin vahvaa itsekriittisyyttä, herkkyyttä toisten ihmisten toiveille ja tarpeille, vaikeutta laittaa rajoja, vaikeutta sanoa ei, vaikeutta sietää hankalia tunteita itsessään ja toisissa ihmisissä, vaikeutta saada otetuksi puheeksi sellaisia asioita, mitkä kuormittaa itse ja niin edelleen. Eli siellä on se oman työn paikka. No, tässäkin pystytään olemaan avuksi. Tämäkään ei ole siinä mielessä kauhean mutkikasta, että kyllähän kaikkea tätä voidaan harjoitella ja tätä kaikkea voidaan puida, varsinkin kun ollaan yhdessä ja saadaan koko ajan peilipintaa toisista ihmisistä, jotka työstää samoja kysymyksiä. Mutta sitten on vielä joitakin aspekteja, jotka on mun mielessä noussut aina vaan tärkeimmiksi, varsinkin tässä viimeisten vuosien aikana. Ja nämä liittyy oikeastaan siihen, että mikä on kaikkein
tavallaan näkymättömin osa uupumuksesta. Ja se on se, että miten uupumus syö ihmisen uskoa, elinvoimaa, elävyyttä, luovuutta, miten uupumus voi tehdä ihmisestä, vaikka ihminen toipuisi päällisin puolin hyvin, niin vanhan ennen aikojaan. Eli raskaus saattaa asettua ihmiseen ja tietty kyynisyys, uskonpuute, joka sitten niin tekee sen, että koskaan se sellainen jotenkin ilo ja innokkuus ja haltioitumisen kyky ja uskallus astua johonkin semmoiseen, mitä voisi sanoa flow- tai virtauskokemukseksi, laittaa itseään täysillä peliin, niin voi olla, että se ei palaa tai se on hyvin vaikea löytää. Aletaan elää vähän niin kuin sordinolla, vaimennettuna. Ja niin voi toki niinkin elää. Se on varovaista elämää ja niin sen valinnan voi totta kai tehdä ihan kuka hyvänsä. Mutta mä uskon, että se samalla altistaa meidät siihen, että saatetaan luisua näihin vanhoihin autopilotteihin, joiden varassa on pärjätty siihen uupumiseen asti herkemmin kuin jos me viedään se toipumisen prosessi vielä muutaman pykälän pidemmälle. Ja silloin kun sitä viedään vielä muutaman pykälän pidemmälle, niin silloin meillä on oikeastaan kaksi asiaa, taikka yhden asian kaksi puolta. Ja niin. Me voidaan puhua arvotyöskentelystä. Arvotyöskentely on sitä, kun me kysytään itseltämme, että mikä on meille elämässä tärkeää. Ja mä uskon, että useimmat ihmiset, kun tätä asiaa jonkin aikaa pui tykönään, että mikä on mulle tärkeää, mitä mä haluan, että mun elämään kuuluu, mitä mä koen, että mun elämään kuuluu, mitä mä en halua elämääni niinkään, mistä mä en missään nimessä halua joutua eroon tai irtautumaan, niin sieltä löytyy ne omat tärkeät asiat. Tämäkään ei ole ihan niin mahdottoman vaikeaa, mutta sitten tämä, että mistä tulee merkityksellisyyden kokemus, kuinka me palautetaan ilo elämään. Ilo, uskallus, usko, pilke silmiin. Ja niin kaikkien ihmisten temperamentti ei edes ole sellainen, että olisi niin syvä kaipuu tämmöisiin. Mutta toisille se on todellinen menetys, jos liiallinen varovaisuus tosiaankin tulee osaksi elämää. Semmoinen sisään rakennettu jarru, että en nyt sitten kumminkaan ryhdy, etten jälleen pety. Ja. Tämä on nyt semmoinen suunta, jota mä haluan jatkossa myöskin tuolla meidän valmennuksen sisällä nostaa esille entistä enemmän. Ja mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että me etsitään yhä entistä enemmän niitä asioita, jotka itse kutakin meistä ihastuttaa. Me tuodaan entistä enemmän kokeilevuutta, keveyttä, ehkä sanotaan aikuisten leikkiä, kuvittelua, mielikuvien käyttöä, pientä yhteistä tekemistä, keveitä asioita, jotka kuitenkin antaa mahdollisuuden olla yhdessä ja kokeilla jotain, mitä ei ehkä ole tullut tehneeksi ennen. Tämä kaikki on täysin mahdollista virtuaalisesti. Ja niin kuulla enemmän siitä, että kuinka toiset kokee, ajattelee, mitä toiset on kokeillut.
minkälaisia tuloksia toiset on saanut omista erilaisista kokeilullisista projekteistaan. Eli niin astutaan ulkopuolelle, entistä enemmän ulkopuolelle siitä laatikosta, johon tässä on tullut ajauduttua itse kunkin oman uupumisensa myötä. Niin kuin voi sanoa, että mulla itselläkin kesti ihan hirvittävän pitkään ennen kuin mä aloin rohkaistua uudestaan. Ja silti edelleen niin kuin mielessä on välillä se ääni, että joka kertoo jotain aika lannistavaa. Eli mä tiedän sen, että tällaista ystävällishenkistä, kannustavaa yhteisöä ihminen saattaa uupumisen jälkeen tarvita aika pitkäänkin. Ja osittain sen takia, että hyvin monella ajan mittaan kuviot tuppaa muuttumaan sen uupumisen ja toipumisen myötä. Hyvin usein käy niin, että me toivotaan siinä toipumisen alkuvaiheessa tai varsinkin vielä uupuneena, että me saataisiin pitää elämän olosuhteet mahdollisimman tuttuina ja turvallisina ja tasaisina, että mikään ei nyt enää lisää rasittaisi. Mutta siinä toipumisen myötä erittäin usein käy niin, että me aletaan kuitenkin pikkuhiljaa muuttaa sitä elämäämme niin, että loppujen lopuksi niiden kaikkien muutoskierrosten jälkeen, kun me katsotaan taaksepäin, niin elämässä on muuttunut ihan valtavan paljon. Ja niin ihmiset voi olla vaihtunut pitkälle. Meillä voi olla eri ystävät. Me ollaan tekemisissä eri ihmisten kanssa. Me tehdään erilaisia asioita. Meidän työ on saattanut muuttua aika radikaalistikin. Ollaan saatettu vaihtaa työpaikkaa. Totta kai kaikki tämä ei tapahdu omasta valinnasta. Ja kun elämä muuttuu monin tavoin, niin silloin me tietysti etsitään ja kaivataan jotain, mikä pysyy edes suhteellisen vakaana ja tietenkin sellaista ihmisympäristöä, missä toiset ymmärtää, mistä mä olen puhumassa ja mitä olen käynyt läpi, koska tiettyjä samanlaisuuksia tässä uupumuskriisin läpikäymisessä tietysti monella löytyy, vaikka se tie toisaalta on jokaiselle ihan omanlaisensa ja yksilöllinen. No, tämä on nyt se suunta, mihin ollaan menossa meidän uupumuksesta tasapainoon valmennuksessa. Elikkä kaikki aikaisemmat elementit tietysti säilyy, mikä johtuu siitä, että ihmisillä totta kai on siinä toipumisen eri vaiheissa erilaisia tarpeita. Ja alussa ei välttämättä kauheasti tule mietittyä, että mikä toisi mun elämääni ilo ja merkityksellisyyden tunnetta takaisin, kun päällimmäisenä on kysymys siitä, että miten mä saisin nukuttua ja miten mä puhun mun läheisille tästä mun nykyisestä tilanteesta ja miten mä edes itse suhtaudun tähän. Kauanko tämä kestää, loppuuko tämä koskaan, toivonko mä ikinä. Eli nämä on niitä kysymyksiä, mitkä on hyvin akuutteja monelle siinä alkuvaiheessa. Mutta sitten kun toipuminen pääsee kunnolla vauhtiin, niin useimmilla nousee esille muita kysymyksiä. Ja silloin ne liittyy toisaalta siihen, että mitä mä teen tällä mun elämälleni ja näille asioille, mitkä voi tuntua tässä vaiheessa tosi hankalilta saada muuttumaan yhtään miksikään. Ja sitten toisaalta, että miten mä teen entistä enemmän sellaisia asioita, mitkä oikeasti tuntuu musta arvokkailta ja tekemisen arvoisilta. Ja sitten loppujen lopuksi voi tulla vielä se kysymys, että miten mä saan sellaista iloa elämään, joka tulee jostain muusta kuin siitä, että tulipa taas yksi suorite valmiiksi, taikka selvisinpä tästäkin. Iloa eikä pelkkää helpotusta. Näin. Ja tätä varten nimenomaan me halutaan nostaa sinne entistä enemmän asioita ja tekemistä, jotka kutittelee sitä puolta meistä itse kustakin, joka on se kaikkein
ehkä alkuperäisin ja elävin puoli, joka on joutunut väistymään ehkä hyvinkin aikaisessa vaiheessa syrjään tai mitä me ei ole koskaan oikein löydettykään. Tämä on se suunta. Ja jokainen tietenkin työskentelee ja etenee ihan omien toiveittensa, omien tarpeittensa, oman temperamenttinsa mukaan. Mutta olen alkanut aina vaan enemmän ajatella sitä puolta ihmisissä, joka haluaa enemmän kuin toipua, enemmän kuin päästä tasapainoon ja joka oikeasti haluaa päästä kokemaan, että elää todellakin omaa täyttä elämäänsä. Uupumuksesta tasapainoon valmennuksesta siinä muodossa, kun se nyt on, ja sehän ei tule päällisin puolin kauhean paljon muuttumaan, niin on olemassa semmoinen suppeahko esittely mun sivustolla. Linkki sinne on tämän videon kuvauksessa, ja mukaanhan saa liittyä ihan milloin hyvänsä. Meillä on tapaamisia liki ympäri vuoden, kesällä on hiukan taukoa. Kesän mittaan tuonne sivustolle tulee enemmän ja ehkä syvällisempääkin tietoa siitä, että mitä kohden me työskennellään, millaista tuolla meidän yhteisössä oleminen oikeasti on ja mitä siltä voi odottaa. Mutta toki voi käydä katsomassa vaikka nyt heti samaan tien, että niin miltä se näyttää. Ja sitten totta kai on aina mahdollista myöskin tehdä asioita ihan kokonaan omillaan. Joko niin, että tulee mukaan tuohon meidän valmennusyhteisöön ja siellä työskentelee niin omaan tahtiinsa omalla tavallaan, taikka sitten niin, että työstää jonkin kurssin avulla jotain hiukan ehkä tämmöistä tarkkarajaisempaa asiaa omassa elämässään. Mahdollisuuksia on monenlaisia. Mutta mä jätän teidät nyt tältä perjantailta ja palataan taas ensi viikolla. Hei hei!